Yhdysvalloissa on oikeastaan sama tilanne kuin kaikissa länsimaissa, että ulkoistettiin toimintoja hirveän paljon. Itse asiassa puolittu BKT:stä valmistavan teollisuuden osuus viimeisen 10-15 vuoden aikana. Ja nyt viimeisten vuosien aikana on paluuliikennettä alkanut tapahtua. Eli nähtiin se, että ulkoistettiin jopa liikaa, kuten GE:n pääjohtaja Jeffrey Immelt sanoi. Ja sen seurauksena nyt paluuliikenne on selvästi voimistunut ja sitä tapahtuu monella sektorilla. Varsinkin mitä älykkäämpiä uusia tuotteita valmistetaan, niin niiden valmistus todennäköisemmin palaa USA:han kuin jatkaa tai siirtyisi jatkossa Aasiaan. No nyt on aivan erityinen vaihe teknologian kehityksen mielessä, sillä meillä yritykset tuntevat kohtuullisen hyvin jo 3D-tulostuksen sovellukset tuotekehityksen apuna. Erilaiset mallikappaleet, prototyypit, konseptimallit ovat jo aika hyvin tuttuja. Mutta se, mikä on nyt aivan erityistä, on, että 3D-tulostus on siirtymässä osaksi lopputuotteita ja kokonaan uusia tuotantokonsepteja. No kyllä mä näen, että siinä on monia hyviä puolia. Eli tärkeimpänä näen tällä hetkellä ainakin meillä on designin todentaminen, millainen malli ihan oikeasti näyttää. Ja sitten toinen on se, että nämä aikataulut koen, että ne saadaan huomattavasti lyhyemmiksi, mitä aikaisemmin on saanut. Joo, eli meillä on monta eri sovellutusvaihtoehtoa. On tosiaan näitä kromattuja malleja, mikä on tosiaan meille tärkeää, eli ei pelkkiä protoja. Ja sitten on nämä erilaiset työvälineet, mitä voidaan niin kuin hyödyntää täällä 3D-tulostuksella, eli kernalaatikkoja, muotteja ja niin poispäin. No, harrastevälineenä ja prototyyppilaitteina tai prototyyppien valmistukseen tämän tyyppiset edulliset laitteet ovat nousseet viime vuosina julkisuuteen, ja siitä onkin syntynyt tämmöinen hypen kaltainen ilmiö. Mutta meidän kannattaa muistaa, että tämmöiset edulliset laitteet saattavat jossain tapauksessa olla myös liiketoiminnassa, yrityksissä hyödynnettävissä. Ei niinkään ehkä kuitenkaan kovin usein varsinaisessa tuotekehitys- tai tuotantotoiminnassa. Mutta oma ennusteeni on, että esimerkiksi peliteollisuus saattaa keksiä hyvinkin, että miten yhdistetään virtuaalinen 3D, 3D-pelimaailma ja sitten ne mahdollisuudet, joita 3D-tulostus antaa pelaajille, koteihin, harrastajille, tuottaa uuden tyyppistä fyysistä ympäristöä. Silloin internet on oikeastaan semmoinen aika laaja käsite, että sehän on tämmöinen koneneväinen internet, eli se tulee yhdistämään tietyllä tavalla koneiden automaation ja normaalin ihmisen tavallaan niin kuin käyttäjän rajapinnan. Eli kerätään tietoa automaattisesti, mieluummin langattomasti, käyttäen tämmöisiä edullisia langattomia sensorinodeja. Ja siinä käytetään hyväksi tätä olemassa olevaa mobiiliteknologiaa. Että ihan teknologia löytyy ja langattorajat löytyy, niitä vaan pitää hyödyntää. Maailma ei vielä valmis. Oikeastaan tässä teollisuusinternetissä on oikeastaan mielikuvitusrajana käyttökohteessa. Meillä on valittu nämä älykäs kunnossapito, älykäs mittausasiat, älykäs sanotaan niin kuin kontrolli, ohjausjärjestelmät muun muassa. Että se ei tule korvaamaan missään vaiheessa normaalia niin kuin teollisuusprosessin ohjausta suoraan, vaan se tulee olemaan rinnalla oleva järjestelmä. No, teollisuus sieltä Suomessa nyt on tietysti haasteelliset ajat tässä menossa, mutta oikeastaan mahdollisuus. Eli juuri tämän tyyppistä ajattelumalleja pitää hakea. Eli tietysti olla pioneerin henkeä pitää olla, eli uskallusta kokeilla uusia ja tehdä. Ja sillä me pystytään erottautumaan maailmalla. Meidät tunnetaan hyvinä, meillä on hyviä ideoita, meillä on hyviä innovaattoreita. Ja nyt pitää saada nämä ajatukset vain kehiin ja kokeilla, mitä ne on. Ja niin kuin sanoin, että vaikka niin kuin meilläkin Level Groupilla on näitä ratkaisuja tarjolla ja mieluummin rohkeasti, mieluummin niin kuin
laittaa, ei se tarkoita, että me tehdään kahden vuoden tutkimushanketta, vaan kokeillaan vaikka puolen vuoden hanke ja kokeillaan, mihin se johtaa. Että mun mielestä se niin kun kasvu tulee, se on lähellä, kun löydetään vain oikeat palaset, mistä se lähtee liikkeelle. Tämä perinteinen teollisuus on pakko uudistautua tulevaisuudessa. Me pitää tulla uusia sanotaan niin kuin tehostaa. Yksi on tietysti tehostaminen, onko säästää, mutta jollakin tavalla niin kuin luoda lisäarvoa asiakkaalle eri tavalla kuin nyt on tehty. No, minun mielestä se pitäisi mennä siihen suuntaan, että ruvetaan myös tukemaan myös yritysten kansainvälistymistä, markkinointi- ja myyntiponnisteluita, koska se on suuri. Me olemme hyviä keksijöitä, meillä on hyviä insinöörejä, hyviä tehdään prototyyppejä, tykätään puuastella tuolla jossain laboroissa, mutta sitten se ongelma tulee siinä vaiheessa, kun pitäisi lähteä myymään sitä. Pitäisi olla hankkeita, minkä pääsisi mukaan esimerkiksi. Tekes voisi tukea myös sitä, koska siis tätä markkinointia ja myyntiponnisteluita pitäisi olla sellaisia niin kuin, tutkimus, sanotaan niin kuin programmeja tai ohjelmia myös, missä me otetaan yrityksiä mukaan ideoimaan, miten näitä teknologiaratkaisuja voitaisiin niin kuin paremmin myydä tuolla maailmalla. Meillä on minun mielestä hyvinkin paljon sellaista osaamista ja semmoisia ratkaisuja jo nyt, millä olisi kysyntää. Puhutaan vaikka esimerkiksi Etelä-Eurooppa ihan jo ja sitten esimerkiksi Etelä-Amerikka ja tuota Aasia. Et tekes mukana rohkeammin tähän, niin kun tietysti on tärkeää tehdä pois sitä perustutkimuksen tukemisesta ja enemmän sinne niin kun tuotteistamisbisnekseen ja niin kun tehdään tuotteita, joita myydään sitten kansainvälisen markkinoille.